Hyvää huomenta. Kylpyhuoneessa on nyt kuumaa vettä. Kiitos. Mä voin mennä suihkuun. Kai mennyt sitten eka vaan. Vai onko se menossa? Mene vaan. Onko ollut aika pienissä Kavereisi. Eikö ole nukuttu, kun ihan aukotellaan vaan? Kyllä mä ihan hyvin sain nukuttua. Mä jossain vaiheessa heräilin. Siitä se joo. Siltä molemmat heräillä. Mä nukuin 50 kertaa. Heräsin ehkä 50 kertaa yössä tänään. Kato paniikkisken, että missä Ansku, kun Anskulla sitten tuli se jummo. Niin. Totta. Ja mitä? Ja mitä? Mitä? Niin, että paniikkisken molemmilla öillä, että Juhan on miettinyt, että missä on Ansku ja Ansku on miettinyt, että missä on Juha. Niin. Sen takia totta heräällä. Varsinkin kun yski, sitten se tulee viimeisellä aina. Aamen siihen perään. Tuut Juhan mukaan köllimään jossain. No tuu. Tuu vähän. Köllimään. Joo, Mutta kun ei voi nukahtaa. alasti. No ei nyt sentään. Ei sitten en kysy toista kertaa. En mä oon vielä vastannut edes. Hiljaisuus on myöntymisen merkki. Ei oo aina. Mä otan tyynyn tähän, niin Ei toimi. voisin kato vähän niinku tälleen. Se on kasvoruskituksia. Mä oon helmiiden kipeä Juhan ei antanut mulle Voisi joku tuoda kannun tosta pöydältä? Eikö? Moi Asku. Mä sitten... Ei, mulla on ihan No mikä mieli? Paha mieli ahdistaa. Mikä? Huominen. Joo, tervetuloa. Ei siis... Mä putoan nyt katsomaan. Mitä? No tuleehan tänne. Tervetuloa on tullut ihan villi yhtäkkiä. Täällä on marmattanut joku siitä, että niinkö... Marmattanut. No aina jotenkin onnistun lyömään tohon pöydään itteni. No voi Asku. Niin on olemassa. Kato on pitkät kynnet. Tuleeko tissit? Ei se näin. Näkyy. Miten voi tulla yhtäkkiä näin paha olla? No niin normaalia. Ei näy. Tiedätkö? Vaikka ei itse edes oo siellä, mutta siis ehkä niin. Mut siellä on kuitenkin Anna ja Tuuli. Niin. No, jää tänne. Tää on niin paljon uusia ihmisiä ja... Kuitenkin vanhoja on siellä. Voi, no varmasti. Vois vaan jäädä niinku asuun. Oho. Mutta se ei välttämättä tule. Mutta voitais sä tunnen Joo, missä paikalla pidetään? Menen automaattisesti tulee paha mieli. Siitä Tiedätkö? hyvässä on hyvä. Taaks meidän sulle paperia? Joo, jos viittit. Niin paskoja nämä päivät. No mä tuon sulle kohta paperia. Ai kohta.
miss you